那个。你爸还玩什么？土土鸡啊，这。Saruan, you have taxi to be near. You have Brad, take care, you go to the broken market. No, too far. Inside, not far. What far? Now what? No boat. Okay. What are you? It is 14 market, this outside Bangkok. Are you free tomorrow? No, no, 2 hours. Too far. That's okay. Are you for Pak Arun? Yes, I go. No, no, thank you. ต้องให้ฮะนี่ถ้าแต่ละ100นะมันว่า huono laatu huono laatu missä se venesatama on What are you going? Vatarun. Three people. Three. Three. One, two, three.
Mitä? This is ticket. En tiedä mikä te on. Mikä raha tää on? Mä en tiedä. Lena, tule tänne näin, älä. Mene. Tuohon. Eikö pussi mukana? Mikä pussi? Oksennus. No oksentaa tonne. Ate? Restrato de Cerro. Tää on sitten viimeinen temppeli. Tämä on paska jo. Mä en edes tiedä, että menee koko. Kännykkä kun tippuu tonne noin, niin se on sit sillä selvä. Tää on tota illalla kuulemma tosi näyttää. Se on kultainen. Tää on tämmönen mosaiikkitemppu. Älä jää tonne väliin. Kuu. Wow.
Sorry? 鏡頭, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. 3 people. 1. 2. And take water. Take water. Yeah. Yeah. This way. What are you going? Oh. Tässä tulee oikein iso jokilaiva tuossa. Joku paskalaiva. Päästäkö me täältä? Tullaankohan me oikeaan paikkaan? Varmaan tuolta pitää. Tästä tullaan. Exit! Out! Can I go? No, exit. Only exit. Ei se tämän mennä pois tässä. No se on joku trip.
puku. Onks tää kyte twistii? Three people. Halpa tää matka. Oh.